No ei, mun mielestä tuossa välttämättä kyllä heikompi ollut, että mun mielestä tuolla no, tällä kaudella moni onnistumisia ollut sarjassa. Et, kyllä HJK:lla on mun mielestä sellainen menestymisen vaade siellä ryhmässä ja seurassa. Eli kyllä siellä on niin kuin monella pelaajalla ja siinä seurassa se jo pelkästään, että tavallaan se odotusarvo ja tiedetään, mitä halutaan ja harjoittelu ja kaikki olosuhteet muut on hyvät. Siellä on jo pelaajalla on mahdollisuus harjoitella laadukkaasti ja todellakin panostaa siihen ammattilaisuraan. Ja se mahdollistaa mun mielestä paljon ensinnäkin niille pelaajille ja sitten kun joukkue on niin kuin tänäkin vuonna tosi laaja nippu, eli vaikka on joukkue kärsinyt paljon vammoista ja avainpelaajia on poissa, niin on sitten kuitenkin löydetty, vähän niin kuin löydettiin ehkä kreiviaikaa nyt sitten kesällä sitten ne paikkaajat siihen ja saatiin se mestaruusjuna ja se peli vähän samalla sitten raiteille ja myös valmentaja Toni Koskela on saanut sitten siihen taktiseen puoleen myös löytänyt sitten tämän vuoden HJK oli mun mielestä ne lääkkeet. Eli me ollaan nähty viime vuonna ihan erilainen HJK kuin tänä vuonna kuitenkin. Et ihan eri systeemi, eri periaatteet ja kesällä kokeiltiin vähän tätä huuhkajienkin tuota käyttämää 5-3-2 ja Koskella tartti siihen joku 3-4 peliä tajutakseen, että tämä toimii ja saa nähdä mitä huuhkajat, että vieläkö yritetään jossain vaiheessa sitä vai riittikö jo. Mutta sitten kun nyt Koskella sitten löysi tämän 5-4-1 ja siihen sopivat pelaajat ja Luke Lingmani tuli siihen pyörittää peliä ja Malik Ylös on tuonut myös sitä tietysti sitä niin kuin hän on niin kuin sopiva pelaaja siihen pelisysteemiin tietyllä tapaa, että hän on iso ja vahva ja riittävän nopea ja pystyy tekemään erinäköisiä asioita. Et sitten ehkä enemmänkin nyt esimerkiksi sitten Ludogorets-pelissä niin, ja muutenkin tietysti niin edelleen, niin nyt taas se niin kuin HJK-pallollisen pelin kehittäminen sit tässä systeemissä. Miten klubi pääsisi vielä tehokkaammin ja laadukkaammin ja useammin pelaa niitä hyviä palloja esim. Targetille ja siitä, ketä meillä on siinä sit tiputuksilla näissä tilanteenvaihdoissa. Eli esimerkiksi Betisiä vastaan ja muuta, niin oli todella harmi, koska HJK mun mielestä kiristi ja pystyi antamaan pienen oppitunnin niin kuin Betisille, jos ajatellaan minkä tason joukkue Betis on. Eli heillä oli ongelmia puolustaa sitä HJK-muotoa Helsingissä. Et toki siellä oli seuran osaomista ja kävelemässä keskiympyrässä, että se prässi nyt ei ollut välttämättä Betisillä mitään kovin tiukkaa siinä ottelussa, mutta ei mun mielestä tota mitään pois. Kyllä siellä muut Betisin jätket hikoili. Mutta propsit Koskelalle mun mielestä siitä muutoksesta, mikä on saatu kesällä aikaiseksi. Ja se on tuonut klubin taas kerran nyt sit tähän kuskin paikalle. Ja jotenkin ihmettelee, jos se mestaruus tässä vaiheessa nyt luiskahtaisi vielä HJK:n käsistä. No niin, niin kuin sanoin, niin se on mulle yllätys, jos menettää, mutta on se, totta kai se on mahdollista. Mutta että mä epäilen, että Valkeakoskella nähdään se HJK 5-4-1 ja tiivistä puolustamista, ja se jopa iskee vastaan. Ja Hakahan taas nyt sitten ehkä voidaan ajatella, niin onko tämä sitten Hakan vahvuus välttämättä, että he pyörittääkin, saa pyörittää. Että HJK on antanut vähän niin kuin aloitetta välillä niin kuin muille joukkueille ja sitten he iskee vastaan, mikä on sille ehkä epätyypillistä tällaiselle kärkijoukkueelle. Että tätä mä mietin itsekin peliuralla, että se olisi kiinnostavaa joskus valmentajana tehdä näin päin, koska sitten jotkut joukkueet, mitä vastaan pelattiin, mitä tuntuu, että näitä vastaan aina niin vaikeata, kun ne vaan niin kuin yrittää tuhota sen sun pelin niin sanotusti, niin miettii aina itse, että miksi me prässätään ylhäältä näitä aina ja niin kuin ollaan aktiivisia, kun nämä pelaavat tätä flipperiä, niin miksi me ei anneta niille palloa ja odotetaan, että ne
kompastuu palloa tai syöttää harhasyötä ja sitten me isketään vastaan. Niin kuin me isketään vastaan ja me tehdään niille se homma vaikeaksi. Me päästään iskeen niin kuin vaarallisesti näitä joukkueita vastaan, jotka ei ole niin hyvin sen pallonkaan, mutta niin kuin on hyvin paljon parempia rikkoa sitä peliä kuin tekee peliä. Niin nyt HJK on mun mielestä ottanut vähän tätä näkemystä ja se näyttää tuottavan niin kuin tulosta. Niin kuin ei ainoastaan niin kuin vaikka Honkaa vastaan Tapiolassa silloin se edellinen peli, että nythän ne sitten toisella kerralla kävi siellä häviämässä, mutta Honka tietysti hyvä joukkue, mutta silloin siinä peli aiemmin, kun oli isot panokset, niin silloin Honka taas esimerkiksi hyytyi siihen HJK:hon ja silloin näki, että siellä oli varmasti pientä tärinää ilmassa sitten. Ja sitten taas HJK:lla ei ollut tärinää. Että siinäkin ehkä huomasi sen pienen eron, että HJK on tottunut pelaamaan tuossa tilanteessa ja Honka oli sarjakärjessä ekaa kertaa 8 vuoteen, niin siinä näkyy vähän se tilanne.